Miten varautua tekoälyn tuloon ja kehittyä AI:n taitavaksi käyttäjäksi? Entä millaisia keinoja on edistää tekoälyn hyödyntämistä ja innovaatioita organisaatioissa? Vig Science pistää pöytään asiantuntijoiden parhaat tipsit. Moi ja tervetuloa siis Vaasa Innovation Centerin tiedekanavalle. Tässä videossa selvitetään, miten tekoäly eli AI voi muuttaa työelämää ja organisaatiota ja mitä meidän tulee tehdä valmistautuaksemme siihen. Aloitetaan WEF:stä eli maailman talousfoorumista ja tietotekniikkajätti Intelistä. Intelin toimitus- ja henkilöstöjohtaja Sandra Rivera sanoo WEF:n julkaisemassa artikkelissa, että tulevaisuuden työvoiman kehittäminen tekoälyn aikakaudella edellyttää 6 asiaa. Teknisen osaamisen parantamista, ongelmanratkaisutaitojen kasvattamista, kriittisen ajattelun, yhteistyön ja luovuuden kehittämistä. Erittäin tärkeää on myös kokeileva kulttuuri, ja se tarkoittaa oppimista epäonnistumisista, eettisen ja vastuullisen ajattelun omaksumista sekä pohdintaa tekoälyn vaikutuksista yhteiskuntaan ja myöskin ympäristöön. Laitan linkin tähän kyseiseen artikkeliin tähän videon kuvausosioon, voit tutustua siihen tarkemmin. Intelin rooli näissä teknologioissa on kuitenkin sen verran vaikuttava, että nuo ohjeet on varmasti punnittu huolella. Ja seuraava kunnioitettu taho jakaa vinkkejä, joissa on myös paljolti samaa kuin näissä edellisissä. Arvostetun Harvard Business Review mukaan ensinnäkin on hyvä ymmärtää, että siirtyminen tekoälyn käyttämiseen toimintojen alustana on jo käynnissä, ja se muuttaa paitsi työskentelytapoja, myöskin tarjoaa organisaatioille kilpailuetuja. Harvard Business Review mukaan tekoälyn omaksumisen merkitys riippuu uteliaisuutta arvostavan kulttuurin edistämisestä, joka hyväksyy epäonnistumiset ja korostaa oppimista. Ja johtajilla on ratkaiseva rooli tämän kulttuurin kehittämisessä, eli johtajien tulee valmistaa tiiminsä näihin tulevaisuuden haasteisiin. Tällaisessa kulttuurissa tekoälyn kyvykkyyksien omaksuminen johtaa parantuneeseen työn tulevaisuuteen ihan kaikki. Tälläkin kanavalla on aiemmin todettu, että hyvä keino jokaiselle on ottaa tämä AI-kehitys vastaan testaamalla itse ja etenkin katsomalla ensiesimerkkiä muiden onnistuneista kokeiluista ja onnistumisista, ei siis ilman apuja ja kylmiltään. Muuten saa vähän ehkä helposti väärän kuvan näiden tekoälyjen kyvyistä. Tekoälyille ei kannata ainakaan pelkästään naureskella. Kyllähän näitä työkaluja on opittava käyttämään. Voit ajatella vaikkapa, että pelkkä porakonehan ei tee kenestäkään timpuria. Kolmas varsin selkeä ehdotus AI-muutoksen vastaamiseksi on osittain sama kuin nämä 2 edellistä. Se on kokeilukulttuuri tai niin kutsuttu AI Curious asenne. Kannattaa siis harkita AI Curious-tiimien, tällaisten tekoälyuteliaiden tiimien muodostamista työpaikalle. Ne tiimit voi tutkia, miten tätä työkalua käytetään eri toimialoilla ja sitten tunnistaa tapoja parantaa niitä omia tuotteita, palveluita ja myöskin toimintoja. Muistutukseksi tässä muutamia yleisesti hyödynnettyjä tekoälyn käyttökohteita. Toistuvat tehtävät, kuten datan syöttö ja analysointi. Tekoälyn käyttöhän ei siis ainoastaan säästä aikaa, vaan se mahdollistaa myös keskittymisen strategisempiin ja myöskin luovempiin tehtäviin. Tekoäly pystyy analysoimaan suuria datamääriä ja tarjoamaan sitten sellaisia oivalluksia sieltä, mitkä voi auttaa tekemään tietoon perustuvia päätöksiä. Tekoälyalgoritmi voi esimerkiksi analysoida asiakaskäyttäytymistä ja tarjota personoituja suosituksia jostain tuotteista tai palveluista. Tekoäly voi auttaa saavuttamaan kilpailuetua optimoimalla niitä toimintoja ja tarjoamalla myöskin näkemyksiä markkinan trendeistä. Tämä mahdollistaa tietysti nopean reagoinnin tällaisiin muuttuviin markkinaolosuhteisiin ja myöskin sitten uusien mahdollisuuksien löytämisen ja hyödyntämisen. Valmistautuminen tekoälyn aikakauteen vaatii siis paitsi sitä teknisen osaamisen kehittämistä, myös semmoisten taitojen kuten ongelmanratkaisu, kriittisen ajattelun, yhteistyön ja luovuuden kehittämistä. Jokaisen kannattaisi koettaa oppia lisää tekoälystä ja siitä, miten sovelletaan sitä omassa roolissa. Esimerkkinä erilaisesta tekoälystä on ehkä niistä se näyttävimmin kehittynyt Gen AI eli generatiivinen tekoäly. Ja käsitellään vielä, miten se muokkaa työmarkkinoita. Mitä sun tarvitsee tietää ja osata pysyäksesi kehityksen kärryillä tai jopa siellä aallon harjalla. Gen AI on siis se tekoälyn tyyppi, jolla voi luoda näitä sisältöjä, kuten vaikka kuvia, tekstiä, musiikkia, koodia, olemassa olevien tietojen ja sääntöjen pohjalta. Ja tämän nyt jokainen vähänkään kielimalleja tai jotain Copilottia kokeillut tietää, että parhaimmillaan se voi olla kuin semmoinen superluova avustaja, joka voi auttaa lähes missä tahansa logojen suunnittelusta tekstien esseiden kirjoittamiseen.
Työpaikkasivusto Indeedin mukaan niiden työpaikkailmoitusten määrä, jossa on mukana sanat Gen AI tai Generative AI, on kasvaneet 600% viime vuoden aikana kaikilla toimialoilla. Ja tämä tarkoittaa sitä, että työnantajat etsii semmoisia työntekijöitä, jotka ymmärtää ja osaavat soveltaa Gen AIta siellä omilla aloillaan. Oli sitten kyse markkinoinnista, koulutuksesta, terveydenhuollosta tai vaikka viihteestä. No miten sitten valmistaudutaan näille Gen AI-vetosille työmarkkinoille? Ensinnäkin on tosi tärkeää muistaa, että pitää olla sopeutuva ja joustava, sillä ne taidot ja roolit, jotka on ollut tänään kysyttyjä, voi olla siis huomenna jo vähän vanhentuneita. Koko ajan pitää olla valmis oppimaan uutta, uudelleen kouluttautumaan ja päivittämään niitä tietoja. Toiseksi on ihan hyvä olla myöskin vähän strategisempi ja tämmöinen proaktiivisempi. Tutkia vähän niitä markkinatrendejä, tunnistaa kasvavia ja kutistuvia sektoreita sekä rooleja ja sitten sovittaa niitä omia uratavoitteita ja kehitystavoitteita niiden mukaisesti. Kolmanneksi on oltava yhteistyökykyinen ja innovatiivinen. Gen AI pitää nähdä semmoisena kumppanina eikä kilpailijana ja on hyödynnettävä sen generatiivisen tekoälyn kykyjä nimenomaan parantaakseen omia kykyjään. Ja tietenkin on myös hiottava kognitiivisia ja sosioemotionaalisia taitoja, kuten sitä luovaa ajattelua, analyyttistä ajattelua, uteliaisuutta ja resilienssiä. Nämä kaikki on välttämättömiä Gen AI:n kanssa työskenneltäessä. Kuulostaa vähän paljolta, ehkä vähän epäselvältäkin, mutta vielä se viisauden siemen on ei syytä huoleen. Kukaan meistähän ei ole tässä yksin tässä matkalla, vaan tilannehan on lähes sama kaikille muillekin. Toivottavasti sait jotain irti tästä videosta, jotain uutta ja hyödyllistä. Tarkoituksena oli mahdollistaa Peltä vähän omia ajatuksia siihen, mitä se tulevaisuus voisi tuoda ja katsoa, mitä asiantuntijat kirjoittaa tekoälytulevaisuuteen varautumisesta. Kiitos katsomisesta ja nähdään toivon mukaan seuraavassa videossa, joten heippa hei!